hei jo! Joo, hyvä. Se voltti pitäisi yhä saada siihen loppuun. Joo. Sä emmit ihan turhaan siihen. Huotat ittees. Anteeksi. Ei sun tarvi anteeksi pyytää. Mä en vaan voi päästää sua sinne kisoihin, jos ei sulta suju koko sarja. Mä voin tehdä uudestaan. Ei tänään enempää. Otat nyt iisisti, eikö? Lenkille. Ei, etkä mene. Miksi sä kysyit, kun ei se kuitenkaan tule? Pitäkää hauskaa.